älä sä rupee mua neuvoa. Mistä ihmeestä se auto voi tietää, että väsyttääkö sua vai ei? Ei se tiedäkään, mutta se päättelee sen sun ajotavasta. Tässä on kyse siis vireystilan avustimesta, joka löytyy suurimmasta osasta uusista autoista. Tämä järjestelmä tarkkailee toistuvasti sitä, millaisia muutoksia sun ajotyylissä tapahtuu. Eli kun sä lähdet liikkeelle, niin tämä järjestelmä oppii sun ajotyylin. Eli millaisia korjausliikkeitä sä teet, miten sun nopeus vaihtelee ja kuinka hyvin sä pysyt niiden kaistaviivojen välissä. Jos sä alat esimerkiksi tekee pieniä ja epätarkkoja korjausliikkeitä tai valuu jompaan kumpaan suuntaan, niin tämä auto havaitsee, että väsymystä on liikkeellä. Lisäksi jossain kalleimmissa malleissa on sensorit myös ratissa sekä sensori, joka tarkkailee sun silmänluomien liikettä. Tämä järjestelmä huomioi myös sun matkan keston sekä kellonajan. Yhtäjaksoinen pitkä ajo ja yöaika lisää sen järjestelmän herkkyyttä. Eli ei ehkä kannata suuttua sille järjestelmälle, vaan oikeasti miettiä, että olisiko nyt syytä pitää pieni pitstop. Löytyykö sun autossa tämmönen avustin? Kerro kommenteissa, oot sä ollut oikeasti väsynyt silloin, kun sun auto sanoo, että sä olisit.